Eero Mäntyranta, Mr. Seefeld, tietysti varmasti yksi erikoisimmista suomalaisten urheilijoiden lempinimistä kaiken kaikkiaan. Mäntyrantahan valittiin 64 ja 66 vuoden urheilijaksi Suomessa, ja Mäntyrannan menestyshän sattui juuri aikaan, jolloin televisio teki todenteolla tuloaan Suomeen, eli hänestä tuli myöskin TV-julkis, jos näin voi sanoa. Mäntyranta aloitti hiihtoharrastuksensa jo hyvin nuorena, ja peruskuntoaan hän hankki, niin kuin aika monetkin hiihtäjät tuohon aikaan, metsätöille ja ylipäänsä tekemällä raskasta päivittäistä työtä. Ja Mäntyrantaa pidettiin yleisesti pakkaskelien hiihtäjänä, koska Pello on niin kaukana pohjoisessa, että siellä tietysti harvoin suojasäätä on. Tuohon aikaan vielä aika monet tai useimmat hiihtäjät toki voitelivat suksensa itse. Mäntyranta pääsi mukaan jos Kuovälin 60 olympiakisoihin, jossa hän sijoittui kuudenneksi debyyttimatkalla 15 kilometrillä. Mäntyrannan tavaramerkki hän oli punainen pipo, jota hän käytti hiihtäessään yleensä. Oikeastaan ainoa kerta, kun punainen pipo ei ollut päässä, oli 62 Tsakopanen MM-kisoissa, jossa hän saavutti voiton. Hän oli nimittäin unohtanut ennen kilpailua harjoitellessaan punaisen pipon päälle valkoisen pipon, että hän hiihti tuon matkan kaksi pipoa päässään, mikä sinänsä on aika erikoista sekin. 64 Innsbruckin olympiakisat olivat Mäntyrannan taidon näyte. Hän voitti sekä 15 kilometriä että 30 kilometriä, ja Innsbruckista tuli myöskin tämä hänen lempinimensä Mr. Seefeld, koska hän oli illan vietossa ravintolassa, ja ravintolan yleisö sitten äänesti hänet Mr. Seefeldiksi, josta hän sai myöskin ison hienon kyltin, joka vieläkin on jäljellä. Mäntyranta oli vielä Grenoblessa mukana, saavutti sielläkin loistavan menestyksen, tosin ei kultamitalia. 68 jälkeen 70 hän lopetti hiihdon joksikin aikaa, mutta oli vielä mukana Sapporossa 72. Tosin 72 tammikuussa hän oli ensimmäinen suomalainen dopingista kärähtänyt urheilija, koska häneltä löytyi amfetamiinijohdannaista eli piristettä, mutta Mäntyranta jyrkästi on kieltänyt koskaan piristeitä käyttäneensä. Joka tapauksessa hiihtäjänä Eero Mäntyranta oli ihanteellinen, koska hänen hemoglobiiniarvonsa luontaisesti oli 200 seutuvilla, joka nykyään tarkoittaisi sitä, että pitäisi saada erikoislupa jokaiseen kilpailuun, mihin osallistuu. Mutta tämä luontaisesti korkea hemoglobiiniarvo antoi hänelle erinomaisen hapenottokyvyn, josta hän selkeästi sai kilpakumppaneihinsa paljon etua. Ja jos miettii Eero Mäntyrantaa, hänen 60-luvun saavutuksiaan, niin hän on 12-kertainen hiihdon arvokisamitalisti, eli yksi merkittävimmistä suomalaisista hiihtäjistä itse asiassa kautta aikojen.